aloitetaan ihan simppelistä, että kerro kuka olet viidellä sanalla. No, ootahan nyt. Tulevaisuuteen, parempaan tulevaisuuteen luottava rehtorin Lanttu. Kajaanin AMK:ssa toimit rehtorina ennen Lankkiin tuloa. Niin mikä oli se juttu, että sai tulemaan Lahteen sieltä Kajaanin puolelta? No, ekanakin kysyttiin. Se on se ensimmäinen juttu, mutta toinen on tietysti se, että kyllähän tämä, niin kuin, tämä alue on niin kuin sellainen, että täällä on ihan älyttömän paljon mahdollisuuksia. Että tämä yrityskanta on täällä poikkeuksellinen, täällä on kansainvälisiä yrityksiä. Ja taas korkeakoululla on älyttömän iso rooli tämän alueen kehittämisessä ylipäätään. Ja korkeakoulupolitiikka, korkeakoulukenttä on tällä hetkellä hyvin eläväisessä tilanteessa ja sen takia osaltaan myös niin kuin LAMKin tilanne ja tulevaisuus, mutta aiemminkin tämä LUT-konsernin tulevaisuus oli ehkä niitä juttuja, mitkä sitten sai päätöksen aikaa, että tänne tullaan. Kerropa kolme parasta juttua Lahdessa ja etenkin LAMKissa, jotka olet havainnut täällä ollessasi. Paras juttu on tämä porukka ja tämä, niin kuin tämä alue ja yritykset, se, että niin kuin, miten tämä elää ja hengittää niin kuin yhtä niin kuin ilmaa. Ja se niin kuin opiskelijoillekin näkyy toivottavasti sitten, että yritykset on oikeasti läsnä täällä. Sitten ehkä niin kuin enemmän henkilökohtaisesti, niin mä ajattelen, että tämä kaupunki on sen kokoinen. Täällä on kaikki palvelut, kaikki urheilua, kaikkea tällaista niin kuin saatavilla, mutta ei ole kuitenkaan niin kuin liian iso. Ja sitten kolmas varmaan on tämä lenkkeilymahdollisuudet, ulkoilumahdollisuudet, kaikki tällaiset. LAMKista, kun tuli osa LUT-konsernia tuossa 1.1.2018, niin mitä hyötyä siihen konserniin jäsenenä oleminen tuo opiskelijoille? Mä uskon puhtaasti siihen, että nyt kolme korkeakoulun tarjonta, kun voidaan niin kun antaa oikeasti opiskelijoille, niin siellä päästään toisaalta siihen, päästään syventämään sitä omaa osaamistaan siitä muidenkin korkeakoulujen tarjonnasta, mutta sitten myös niinkin, että meillä kolmella korkeakoululla on sellaista koulutusta, jota niin kun vaikka LAMKilla ei ole, niin miten taas voi myös niin kun laajentaa sitä omaa repertuaaria. Kyllähän niin kun nyt tulevaisuudessa erityisesti niin se opiskelijoille ehkä parhaiten näkyvä meidän anti on juuri se, että voidaan tarjota enemmän. Ja just sellaisia polkuja, joita opiskelija itse haluaa, niin rakentaa sen oman tulevaisuuden eteen. Tässä on tällainen kategoria kuin, että mihin vaaka kallistuu. Okay. Eli LAMKissa vai maailmalla? LAMKissa maailmalla tietysti, mutta LAMKissa nyt tällä hetkellä. Mutta lähtökohta on, että ei voida ajatella, että ollaan Lahdessa tai LAMKissa, mutta että kyllä tämä niin kuin meille kaikille korkeakoulutoimijoille, opiskelijoille, henkilökunnalle, niin kyllähän tämä maailma on, missä me pyöritään koko ajan. Kädet savessa vai norsunluutornista ohjaten? Savessa ja syvällä. Ei tästä muuten tule mitään. Luokkahuoneessa vai sitten kentällä projektista oppien? Mun mielestä ammattikorkeakoulussa ihan ehdottomasti kentällä. Että se, että me sävelletään, sovelletaan sitä tietoa, mitä niin kuin muualla tulee, mikä meillä on. Ja se meidän niin kuin ammattitaito tulee siitä, että me osataan ne hommat käytännössä. Mites sitten, ootko sä enemmän vilehille vai sellainen, joka tykkää olla villasukatialassa kotona? Varmaan nykyelämäntilanteessa niin ollaan villasukat jalassa, mutta näin kyllä olen tulossa fuksiaisiin mukaan kanssa, että yritetään sitäkin puolta. Onko jotain tällaiseen liittyvää mieleenpainuvaa muistoa opiskeluajolta, vai mikä ylipäätään on se mieleenpainunein muisto sieltä? Mä ajattelisin niin, että mitä sanoinkin alussa, että oli vaihto-opiskelijana. Että se niin kuin koko pakettina, että ylipäätään lähti sinne, niin mä osaan itsestä sanoa, että siinä aikana kyllä kasvoi ihmisenä todella paljon. Niin kuin ymmärsi oikeasti sen, että miten erilaisia me ollaan. Ja tavallaan osaa niin kuin arvostaa itseä, mutta myös samalla arvostaa muita, kestä ajattelua, että ei ole yhtä oikea tapaa niin kuin olla joista asioista mieltä. Ja sitten siellä kaikki, mitä tapahtui, näki ja koki, niin se on varmaan niin kuin yksi sellainen juttu, mikä niin kuin itse osaa nyt arvostaa, että uskalsi lähteä ja mitä siitä sai. Ja sitten ihan viimeisenä vielä, että millaiset eväät antaisit meille aloittaville opiskelijoille tälle syksylle 2018 LAMKin rehtorin roolissa? No, kaikkihan sanoo tietysti hyvin kliseisesti, että opiskeluaika on elämän parasta aikaa, mutta oikeasti se on sitä, kun on niin kuin mahdollisuus nähdä ja tehdä ja kaikkea, mutta se kyllä kannattaa käyttää hyödyksi. Et itse huomannut myöskin sen, että opiskeluaikana ne verkostot, mitä pystyi luomaan silloin, niin kuin opiskelijoista, mutta myös yrityksistä ja ihmisistä ylipäätään, ne vaan nostaa päätään tasaisesti koko tämän niin kuin työuran aikana.
Et kannattaa olla aktiivinen, kannattaa niinku hakea sitä omaa paikkaa, tutustua moniin ihmisiin, mutta sitten samalla kuitenkin pitää huolta siitä, että opinnot etenee ja pääsee niinku hankkimaan itselleen sitä osaamista, mitä kokee, että tarvii työelämässä. Ja sitten vaan niinku rohkeasti lähtee toteuttaa itseään.